joku samassa veneessä tatuointi jonnekin, että muistaisit ikuisesti, että tuli tämmönenkin tehtyä. Mitäs kaikkea laivalla siis tapahtui? Miten tämä eroaa niin kuin siitä normaalista kaurasta? No sehän tässä just on meillä oikeastaan se juttu, että siellä tapahtuu koko laivan mitassa, että ei ole pelkästään artisteja ja esiintyjä, vaikka niitäkin on kovia. Et meikäläisen järjestämä pupi vissaamista mä oon hyvin innoissani ja ylpeä. Sitten siellä on karaoke-skapaa muun muassa, missä ääni ei missään nimessä ratkaise, vaan se show. Ja siellä on kaikenlaista ohjelmaa myös käytävillä, että siellä on vähän tällaista tatuointimahdollisuutta ja ehkä kampausmahdollisuutta ja vähän sitä sun tätä, että tässä menisi oikeastaan koko aamu, koko päivä, jos alkaisi luetella, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Juhani, sulla on tatuointeja ihan muutama entuudestaan, niin meinaatko ottaa yhden myöskin sitten Itämeren aalloilla? Kyllä, mä voin tässä suorassa radiolähetyksessä luvata, että jos tatuointimahdollisuus on, niin yleensä meikäläistä ei ole kauhean hankala siihen yllyttää. Et vähintään joku samassa veneessä tatuointi jonnekin, että muistaisit ikuisesti, että tuli tämmönenkin tehtyä.